Hyvää päivää yksi paikka, varjeteja balalaika. Minä olen Sergei. Tervetuloa kanavalleni. Eli kohta Venäjällä on suuri kirkon juhla, eli pääsiäinen. Tänään minä näytän, miten maalataan kananmunia silloin. Eli minun tarvitsee sipulin kuori, tavallisen sipulin kuori ja sitten punasipulin kuori. Kananmunia on pesty kyllä. Ja sitten kattilat ja vettä, ei muuta. Eli aloitetaan tällä tavalla. Kattila heitetään sipulin kuori, toisen kattilan, toisen ja toisen kattilan punasipulin. Eli sinne sitten kananmunia, hop, hop. Sitten vettä. Näin. Tähän. Hop. Ja keitetään. Se kestää 7 minuuttia. 7 minuuttia meni jo. Eli nyt kaadetaan kuuma vettä pois ja huuhdellaan kylmällä vedellä. Nyt kun otetaan sieltä pois, tulee 2 erilaista väriä. Semmonen ja tämmönen. Sitten otetaan vähän pölyä. Noin. Ja tehdään tällä tavalla. No. Ja tulee ihan kaunis. Katso. Ai hieno. Näin. Valmis. Ja sitten seuraava juttu. Silloin toi pääsiäisenä yleensä lapset, no ja aikuiset myös on leikevät toi sanotaan kananmunan sota. Mitä tehdään? Eli toinen ota kananmuna ja toinen. Ja sitten iskutaan. Ja kenellä on rikki, hän on hävinnyt. Eli voittajalle 2 munaa. Eli, ja silloin sanotaan Kristus vaskresi ja vastaus on vaistini vaskresi. Eli hyvä pääsiäinen ja samoin sanotaan näin varmaan suomeksi. Eli hyvää pääsiäistä ja tervetuloa uudelleen.